Suomalaista retroa kuulee Suomen itsenäisyyspäivänä Petroskoin konservatoriossa. Laulu- ja teatteritaiteen linjan opiskelijat esiintyvät 6. joulukuuta Suklaasydän konsertissa. Odotan turhaan sinua armain, kun kulkee pilven taakse taas on meri harmain. Hopeinen kuu on Olavi Virran vuonna 1960 levyttämä kappale. Petroskoin konservatoriossa sitä esittää konservatorion opettaja Andrei Gospodarev. Lavalla hänen kanssaan esiintyy konservatorion näytäntötaiteen linjan suomalaisia opiskelijoita. Yleisö sai kuulla osan suomalaisista retroiskelmistä Petroskoin suomalaisen viikon päättäjäisessä. Nyt ne on koottu kokonaisen konsertiin nimeltä Suklaasydän. Minusta tuntuu, että tämähän on oikein mielenkiintoinen siis tämä ohjelma. Koska ensimmäistä kertaa siis Petroskoista me näemme semmoista. Ja 6. päivä joulukuuta, siis se tarkoittaa sitä vielä, että Suomen itsenäisyyspäivälle. Siis tämä on minusta tuntuu, että tuli ihan hyvä juhlaa. Tervetuloa meidän konserttiin ja hauskaa joulua se kohtaa tulee. Nauttia suomalaisesta retromusiikista saa ensi maanantaina 6. joulukuuta ilta 7:00. Liput voi ostaa konservatorion kassalta. Tulkaa käymään.